I myself will carry you to the gates of Valhalla. Keskustan kansanedustaja Pekka Puska ja muut kepulaisen pirtinpöydän raittiusritarit on kerta toisensa jälkeen saaneet neneilleen rynnättyön faktojen falangiin. Mutta kepussa on näköjään ymmärretty, että suuret johtajat ei ole päässyt historiankirjojen lehdille tekemättä suuria uhrauksia. Uhrauksia, jotka tässä tapauksessa maksaa tavallinen suomalainen kuluttaja ja veronmaksaja. Iso osa suomalaisista varmaankin oletti nähneensä kotimaisen alkoholipolitiikan nöyryyttävimmän alennustilaan, kun alkoholilakia käsiteltiin taannoin eduskunnan täysistunnossa. Limuviinat. Vaan eipä oo hurjassa Gallup-deliriumissa resuovan keskustan kiljuämpärissä pohja vielä tullut vastaan, kuten pari viime viikkoa on meille osoittanut. Esimerkkinä, Pekka Puska vuodatti pari viikkoa sitten maaseudun tulevaisuuteen kirjoittamassa artikkelissa krokotiilin kyyneleitä siitä, kuinka ravitsemusliikkeiden kannattavuus heikkenee, jos kaupoissa myytävien oluiden prosenttirajaa nostetaan. Aika paksua ihmiseltä, joka on tehnyt härkäpäisesti ravintolayrittäjien toimintaedellytyksiä heikentävää politiikkaa vuosien ajan, niin virkamiehenä kuin kansanedustajanakin. Samassa vuodatuksessa Puska käy läpi myös kaikki ne samat vanhat lätinät siitä, kuinka taivas tippuu niskaan, jos ihmisiä ei enää kohellakaan valtiovallan orjina, vaan yksilön vapauksiin oikeutettuna täysivaltaisina aikuisina. Puska valjastaa työkalukseen myös perinteisen alkiolaisen taantumuksellisuuden, eli agraarikommunistisen maatalousprotektionismin. Tällä kertaa kuluttajia yritetään varjella markkinataloudelta ja halvemmilta hinnoilta seuraavalla logiikalla. Maksimissaan 5,5% eli suomalaisittain vahvojen oluiden salliminen ruokakauppaan tois ulkomaiset panimot kilpailemaan Suomen markkinoille. Tyhmät kuluttajat sitten mahdollisesti ostais vääriä oluita, mikä veis leivän suomalaisen ohranviljelijän suusta. Jos vielä viinit tulis ruokakauppoihin, ois hallintoalamaisella entistä enemmän mahdollisuuksia toteuttaa yksilön vapauttaan, ja se on neuroottiseen holhoajan mielestä paha juttu se. Puskan maailmassa viinien tuominen ruokakauppoihin siirtäis kulutusta oluista viineihin, mikä saattaa jopa osaksi olla tottakin. Mutta sellaista tää meidän ajatusten tonava ei vaivaudu pohtii, että oluiden ja viinien vapauttaminen ruokakauppoihin voisi siirtää kulutusta kirkkaista viinoista miedompiin juomiin. Ja mikspä pohtis, kun kepun johdolla hallitus on esittämässä alkoholiveroihin korotuksia, jotka nostaa nimenomaan mietojen juomien verotusta moninkertaisesti väkeviin alkoholijuomiin verrattuna. Ei markkinatalouden veroohjauksen ja yksilönvapauksien konseptit ole vaikeita asioita, joten mä ihmettelenkin, että miten hallitukselta voi tulla näin älyvapaita aloitteita, kun toiminnan keskiössä oli vielä hallituskauden alussa normien purkaminen ja kansalaisten ostovoiman parantaminen. Jos oiskin jokin hyvä syy korottaa alkoholiveroja, eikä todellakaan oo, niin silloinkin nimenomaan väkevien alkoholien verotusta pitäisi korottaa enemmän kuin miedompien alkoholien verotusta, jotta kulutus suuntautuisi mietojen suuntaan. Onko tämän logiikan seuraaminen jotenkin näin vaikeeta vai onko mulla jäänyt jotakin huomaamatta? Jakovarapoliitikot ja riistoverottajat ehti jo juhlia Viron ja Latvian alkoholiverojen korotuksia. Viinaralli kuulemma hiipus niiden myötä aivan itekseen. Ja niinhän se varmaan hiipuski, jos suomalaisen alkoholiturismin kannustimia heikennettäis. Esimerkiksi tuplaamalla olutvero Virossa tai Latvian olutvero nostettais yli 7-kertaiseksi nykyisestä. Todellisuus kuitenkin on se, että Suomessa korotetaan alkoholiveroa niin rajua tahtia, että Latvian ja Viron veronkorotuksista huolimatta kotimassa myydyn alkoholin hinta kasvaa etelänaapureita nopeammin lisäten viinarallin kannattavuutta entisestään. Virossa muuten tajuttiin verokilpailu ja laskevan rajahyödyn merkitys muutamassa kuukaudessa siinä, missä useimmat suomalaiset poliitikot ja virkamiehet ei ole tajunnut sitä vielä vuosikymmenienkään rimpulun jälkeen. Viro korotti alkoholiveroja viime heinäkuussa helposti ennustettavissa olevin seurauksin, eli Viron verottajalla alkoi tulla takkiin virolaisten suunnatessa ostoksille Latviaan.
Tämä johti parissa kuukaudessa vaatimukseen alkoholiveron noston perumisesta, ja loppujen lopuksi Viron hallitus päätti leikata aiottuja veronkorotuksia. Saatteenaan valtiovarainministerissä kuolematon lause: haluamme vähentää verovarojen virtaamista eteläiselle rajallemme, ja toisaalta emme halua, että suomalaismatkailijoiden määrä pohjoisella rajalla vähenee. Oispa Suomessa tarpeeksi monella poliitikolla kykyä ajatella noin järkevästi, mutta kiireellisten reformien sijaan Suomen eduskunta, sen hallitus ja erityisesti keskustapuolue näyttää vuodesta toiseen, kuinka Suomen kansantalouden kannalta elintärkeää kehitystä voidaan jarruttaa ja uudistus toisensa jälkeen vesittää tekemällä jopa hallituspuolueiden aikaisemmin yksimielisesti sopimista uudistuksista poliittista kauppatavaraa. Soteesta, maakuntahallinnosta ja valinnanvapaudesta voisi tietysti puhua paljonkin, mutta tässä alkoholilain tapauksessa kepu on härskisti tehnyt veronkorotuksista ja prosenttirajoista itselleen työkalun hallituskumppaneiden kiristämiseksi. Mä ihmettelen erityisesti sitä, että eräät kokoomuslaiset ja siniset paukuttelee somessa henkseleitään, kuinka kepuun on pakko suostua prosenttirajan nostoon tai sen vaatimat alkoholiveronkorotukset jää toteutumatta. Aivan niin kuin porukka ei jo tajuaisi, että kepu on jo voittanut tämän taistelunsa yksilönvapauksia vastaan, kun hallituskumppanit on kerta toisensa jälkeen perääntynyt tästä uudistuksesta, joka sovittiin astuvaksi voimaan alun perin jo vuonna 2016. Nyt vuosien vitkuttelun jälkeen pöydällä on kaksi vaihtoehtoa, josta toisessa prosenttiraja ei nouse ja toisessa alkoholivero nousee. Ja molemmissa tapauksissa tietysti pidetään kiinni EU-lakien vastaisesta laintulkinnasta, jonka mukaan suomalainen ei saa ostaa alkoholia ulkomailta edes täältä vapaakauppa-alueemme sisältä, joutumatta kansalaisten kyttäyskoneiston kyykytettäväksi. Vaikka lakimuutoksessa on joitakin positiivisiakin muutoksia, niin näillä vaihtoehdolla kuluttaja, kansantalous, tavan veronmaksaja, järki ja oikeudenmukaisuus joutuu silti taipumaan taantumuksellisen raittiusliikkeen mielivallan eessä. Mun mielestä kokoomuksen tulisi pistää nyt stoppi tälle naurettavalle itsestäänselvyyksillä politikoinnille ja pakottaa kepu taipuun prosenttirajan nostoon ilman veronkorotuksia. Itse asiassa sama paketti voisi leipoa jopa olutta ja viinien veron alennukset, koska niiden kautta niin verokertymää, suomalaisten ostovoimaa kuin työllisyysastettakin saadaan kasvatettua vaivattomasti. Jos kannatuksen tippumisen takia panikoiva keskusta haluaa hajottaa hallituksen, vaan käyväkseen kauppaa suomalaisten kauppojen ja ravintoloiden kilpailukyvyllä tai parista prosentin kymmenyksestä, niin onnea ja menestystä uuden tynkähallituksen kasaamiseen opposition ei-puolueiden kanssa. Mä toivon tosiaan, että ees kokoomus pystyy nousemaan tämän pelleily yläpuolelle ja ottaa rohkeasti alkoholilain uudistukseen ja niin monen muuhunkin teeman suomalaisten yksilön vapauksia ja markkinatalouden toimintaedellytyksiä edistävän kannan. Jos kukkaan ei nouse tämän pikkumaisen poliitikon yläpuolelle, näyttää suoraselkäisesti suuntaan. Ja vuosikymmenien paras tilaisuus suomalaisen politiikan ja yhteiskunnan reformoimiseksi käyttämättä. Ja siihen meillä ei yksinkertaisesti ole enää varaa.